Niin, arvoisa yleisö jo ajattelee, että menikö tämä ihan suhinoiksi, kun Severi ei kuulukaan, mutta... Terve, terve! No niin, päivä. Minä olen Severi Suhonen, minä sanon Severi Suhonen eikä mikään suholainen. Niin kuin Mötijäsenmä lakias toissa iltana alatelevio ilta, missä kuulutteli. Sanota nyt laulelo Severi Suholainen, sinfonian tuholainen. Minä kun läväytin Malakiasta haitarilla laviatuuri, eli hampaisi, niin pojasta tuli tupajumi justiinsa. Puuron synti se saa Malakiassa jo opetella, kun se hampaita ei löytynyt vieläkään. No täällä mun persetaskussa. Minä poika aina olen tolli jaillu, tässä maailmassa huoletin vaan. Tuuri on mun kulkuvani ohjaillu, eikä pettänä vaarassakaan. Muille järki on lahjani suuri, mulle korvana jären on tuuri. Tuuri mulla on niin ollut verraton, valopilkku se tielläni on. Minä en toki liiaksi ylpeile, luon on lahjolla suurilla. Mutta polkunipähän minä taivallan tällä moukan tuurilla. Meiltähän nämä hommat käypi. Kyllä kun Severi Lapion muahan työntää, niin kiinni on jää pyssy. Eikä lähe ennen kuin vellikelloa ruvetaan rämpyttelemään, jos ei saatu sitä tuulijainen kuotamaan. Minä en nimittäin nojalle työmaalla Lapion varten. Minä tykkään, että siinä hommassa painuu rinta sisään saman verran, mikä mahanaka antaa jälkeen ulospäin. No kyntöhommat muutaman kulkepas pikkusen retuupiralle, kun se hevonen, minkä piti ruveta sitä auroa vetteen retuuttelemaan pitkin peltoa, niin se on ostettu tietyömailta. Eikä se tehnyt töitä pellolla sen enempää kuin tietöissäkään. Kun minä rupesin patistamaan sitä konjatta, no alahan lähtee liikkeelle. Alahan ruvetaan vetelemään auron, niin rupesi vetämään unta. No minä kävin herättämässä koni, niin eihän se kun puhtaat piättää vaan. No minä istahin pellon pientarelle ja pistin tupakas, niin eikös luupia piristynyt ja rupesi nyökyttelemään, iski silmeen. No siinä sitten kahtoon nakitettiin puoli päivää toisiaan mun silmäkkäin, niin eikös talon pehtori tule tuskanpunaisena hihkumatta, no mikäs työn monumentti se tämä on, elikkä kovaapa taas kun ei hevosen häntä heilu, Severin hänestä, Severistä puhumatakka. Minä sanoin, että no ei se nyt tuu luupia pitäisi lähteä liikkeelle, kun mies lähtee jäljestä lampsimaan, niin se rupesi patistamaan sitä hevosta, mutta ei se saanut liikkumaan. Vaikka veti hevoselle auroa 2 tuntia malliksi. No siinähän myös se pelto sitten kynnetyksi suotiin. Niin. Mutta johan luupia lähti liikkeelle, kun talosta illasussa tilille huvettiin. Suoraan painu hevonen isännän kamariin. Ja pehtori parka oli jo niin perehtynä hevosen hommi, että jäi koko yöksi pellolle hirnumaan. Minä poika aina olen pärjäillyt ilman työntekoriemujakin. Kavereille rehdisti on jättännä, minä työn ilon mieluummin. Tosin kerran mun järkeni ratkes, menin töihin, mut onneksi katkes. Lapiosta varsin johon nojailin, ilman työtä on turvallisin. Minä en toki liiaksi ylpeile, luonnon lahjolla suurilla. Mutta polkuni pähän minä taivallan tällä moukan tuurilla. Meitähän nämä hommat muuten käy.